No niin, taas Star Wars täältä. Banaanivaar. Anteeksi. Joo, niin Banaanivaar. Esittäjinä Banaani, poika, Luigi, Orava, Angry Bird ja tietysti pikku Banaani, poika. Hän saattaa kuulla vähän huonosti, koska minä olin välillä eri kohdissa, mutta kuitenkin. Luigi ja Banaani vaan ovat lähteneet droidien asemalle, koska hän saa pois akku loppu ja polttoaine ja kaikki sellainen. Aloitetaan. Jep. Okei, vaan. Jori, missä me ollaan? En mä tiedä. Luigi. En mä tiedä. Mutta täällä on kaloja ainakin. Totta. Mikä täällä on hoisee? En mä tiedä, mutta siellä on ehkä jotakin kaasua, joka pyörryttää minua. Voinkin se alkaa pyörittää. Mitä me tehdään? Otetaan valomiekat. Alright. No? Missä on Robi? En mä tiedä. Tämä näyttää kyllä aika aukealta. Niin, mennään sinne. Okei. Pyp, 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 pyp. Outoa. Mitä? Vai! Nyt se aukes! Nyt mennään sisään! Sori kun mä nauran, mutta kun... Ei saa, enkä kyllä. Ale! Oletko kunnossa? En mä tiedä. Pyöräpäs tänne valomiekko. Okei. Nyt mennään. Mennään. Okei. Pitäis mennä varmaan laidutuskuuriin. No niin. Älä tallo minua sitten. Okei, mut oota hetki, kun mä... Noniin. Täällä saattaa olla kyllä droideja. Että sitten, mua en jaksa. Sinä melkein talloit. Mutta mä istun, et sä näe? Kyllä, mutta sinä melkein istut minun päälle. Ei joo. Ota hetki. Mä vähän... Tuli pyöristä, eikö se haittaa? Ei. Näin! Hei, droidi! Hyvin tehty. Oppipoikani, hyvin tehty. Jää, eipä kestä. Tuli pyörä vielä loppuun. No sitten droidille tuli hyvä. Joo. Nyt lähdetään sitten. Hyvä. Meidän pitää tuhota tämä alus. Nyt sattuupa. Oh, sori, lapset. Ette varmaan kuullut tätä. Se oli mä sanoin kaska. Tai pasta. No joo, sulla nyt jatketaan. Mennään. Mitäs me nyt tullaan? Minä en tiedä. Älä taputtele minua. Jäi. Mene sinäkin sinne. Mun lausut tipahti jalasta. Ei saa kattoo. Kailuise! Mä tuun! Ouch. Voi sinua raukka. Mä en ois halunnut, että näin kävis, mutta näin vaan kävi. Sori. Mitä kävi? Kuinka? Sori. Voi Luigi! Mitä tässä käy? Kuoleks mä? Sinun pitää jatkaa taistelua ilman minua. Mikä se oli? Oi Luigi! Ai! Olen vain haamu, en voi tehdä asialle mitään. Entä sitten? Mitä sinun pitäisi tehdä? Sinun pitää tuhota tämä alus. Okei! Mä tarvitsen yhden apua. No. Juuda Virtsona, niin aistinut uuden voiman.
Rentoudu niin, saat mukavan ajomatkan. Okei, otattiinko me bensaa? Ei, mutta me saadaan mukava ajomatka tästä tulemaan. Okei, nyt mennään toille. Sinne on 1000 kilometriä ja meillä riittää vain 500 kilometriksi aikaa. Joo, sulla on nyt käynnissä. Okei. Minä etsin täältä jonkun, joka voisi olla Jeni. Älä astu mun varpaille. Suri! Ei, mitä sinä teet meidän kuppilassa? Missä kuppilassa? Kuppilassa. Täällä on hieno musiikkikin. Eikö ole hienoa musiikkia? Joo, mutta mistä se kuuluu? Radiosta. Joo. Joo, no. Onko sulla äitiä? Missä se on? Onko se toi? Ei. No missä se sitten on? En minä tiedä. Se on varmaan kotona. Okei, missä se koti on? Täällä tulee. Okei. Äiti! Äiti! Tule tänne. Täällä on joku outo iso banaani. Okei, mä tuun. Ja mitä nyt? No tuo iso banaani, joka on kaatunut. Se kysyy sinua. No perukki tippuu. Kuka nauraa? Minä nauran. Kuka sinä olet? Minä olen Banaani Van. Ai jaa. Mitä sinä haluat? Haluan, että sinun pojastasi tehdään Jedi. Mikä se jedi on? Se on sellainen tyyppi, jolla on miekka. Ei minun lapseni saa käyttää miekkaa. Mutta kun se on järkevää, se on itsepuolustusta. Ai jaa, no ihan sama kuitenkin. Mutta sinä näytät minun ystävältäni Luitsilta. No minä en ole kuule Luitsi, mutta kuitenkin. Okei, no saanko sun pojat? Okei, ota vaan. No hyvä. Aivan! Eli mikä se oli? Banaakin. Se oli bananakin. Se oli banaakin. No Banakin ja Banaani Van lähtivät pois sieltä paikasta. Ja tähän loppuu tämä osa. Seuraava osa joskus tuleepi. Ei tiedä milloin, mutta kuitenkin nyt loppuu tämä. Heippa!